Monissa eri kulttuureissa, mytologioissa ja uskomuksissa puhutaan salaperäisistä henkiolennoista tai pahaa tarkoittavista demoneista, jotka pystyvät imitoimaan tai matkimaan ihmistä. Doppelgängerit, skinwalkerit tai vaikka islamin kansanperinteen jinnit, ne ovat vain pieni osa niistä uskomuksista, joihin jollain tapaa liittyy ihmisen miimikointi jonkin paranormaalin entiteetin toimesta. Henkilö voi kuulla perheenjäsenen äänen kutsuvan tyhjästä huoneesta, tai käytävällä voi kävellä jopa täysin kiinteä kopio jostain tietystä ihmisestä, ja joskus nämä olennot voivat jäljitellä sinua itseäsi. Netissä tästä olennosta, jota myös miimikoksi kutsutaan, kerrotaan muun muassa seuraavaa. Se aloittaa yleensä kopioimalla jonkun sellaisen henkilön äänen, jonka kanssa asut tai joka on sinulle läheinen. Kuulet sen sanovan nimesi tai jonkin muun tutun puhuttelumuodon, jolla kyseinen henkilö yleensä sinua kutsuu. Se voi sanoa myös muita asioita. Tavallisesti tämä tapahtuu silloin, kun olet yksin tai kun tuo toinen henkilö ei ole oikeasti paikalla. Miimikko tekee sen lietsoakseen pelkoa, joka on eräänlaista energiaa, josta se saa ravintonsa. Mitä enemmän pelkäät sitä, sitä vahvemmaksi se tulee. Miimikon näkeminen tarkoittaa, että se on vahvistunut. Parasta on jättää se huomiotta. Älä reagoi, kun kuulet sen. Teeskentele, ettei sitä ole olemassa. Se heikkenee, jos et ruoki sitä. Nyt kun ollaan suoritettu lyhyt oppimäärä näistä miimikoista, doppelgängereistä, skinwalkereista tai mitä ne nyt sitten ikinä ovatkaan, on seuraavaksi vuorossa aiheeseen liittyen 6 eri pituista, mutta yhtä lailla kuumottavaa, vapaasti suomennettua tarinaa netin kasvottomilta. Viime vuonna tapasin naisen, rakastuin ja menimme kihloihin. Hänellä oli 2 pientä tyttöä, joista pidän kovasti. Muutimme kaikki yhteiseen kotiin viime vuoden lokakuussa. Elämä jatkui normaalisti eteenpäin. Eräänä aamuna hän tuli luokseni ja kertoi olevansa raskaana. Hän kertoi myös, että tyttöjen kanssa hän sairastui synnytyksen jälkeen hyvin pahasti ja että imetys saattoi pahentaa sitä. Sanoin, että voimme käyttää nyt äidinmaidon korviketta. Lisäbonuksena tässä on se, että voin auttaa yösyötöissä, eikä kaikki olisi hänen harteillaan. 10 kuukautta eteenpäin, ja vauva on täällä. Pidämme häntä pinnasängyssä oman sänkymme jalkopäädyssä. Kun on äidin ruokintavuoro, hän tuo vauvan mieluummin sänkymme. Itse olen huolissani siitä, että saattaisin nukahtaa kesken kaiken. Joten oman vuoroni aikaan vien hänet alakertaan. Makoilen säkki tuolilla ja selaan TikTokia, kun hän syö. Tyttöjen huoneet ovat yläkerrassa vastapäätä omaa makkariamme. Vauvalla on hyvin omalaatuinen itku, jota hän käyttää, kun hänellä on oikeasti nälkä eikä halua vain tuttia takaisin. Puolisoni kutsuu sitä lentoliskon huudoksi. Viime viikolla oli minun vuoroni ruokkia hänet 3 aikaan yöllä. Nousin ylös, täytin pullon ja vein hänet alakertaan. Koira ja kissa seurasivat minua. Yleensä päästän samalla koiran ulos tarpeilleen. Vaihdon vauvalle vaipan ja asetuin sitten mukavasti säkkituolille vauvasylissäni. Pullo toisessa kädessä, TikTok toisessa. Hän joi loppuun ja nukahti. En ollut vielä aivan valmis TikTokin kanssa, joten nousin istuma-asentoon ja annoin tutin vauvalle. Noin minuutin kuluttua kuulin vauvan tutun lentoliskohuudon yläkerrasta. Olin hyvin hämmentynyt ja jopa järkyttynyt. Jähmetyin paikoilleni muutamaksi sekunniksi. Ajattelin, että olen varmasti vain todella väsynyt. Laitoin puhelimen pois, katsoin sitten poikaani ja juuri kun olin nousemassa ylös, yläkerrasta kuului taas se sama itkuhuuto. Tällä kertaa en voinut kieltää kuulemaani. Otin puhelimen taskulampun esiin ja suuntasin varovasti portaita ylös. Yritin keksiä järkevää selitystä. Ehkä kuulin vain olemattomia. Kun avasin makuuhuoneen oven, vaimoni istui hereillä. Kysyin häneltä, oliko hän kuullut saman? Ja hän sanoi kyllä. Sanoin, että se kuulosti ihan meidän vauvalta. Mutta mikä hitto se oli, koska vauva oli minulla. Hän ehdotti, että ehkä jompikumpi tytöistä piti ääntä. Annoin vauvan hänelle ja menin katsomaan. Tytöt nukkuivat sikeästi. Molemmat kissat, koira ja vauva olivat kanssani alakerrassa. Joten kukaan heistä se ei voinut olla. Olin jo ihan sekaisin tässä vaiheessa. Palasin makuuhuoneeseen.
Vaimo oli laittamassa vauvaa pinnasänkyyn ja menossa itse takaisin nukkumaan. Kuiskasin, että mitä tuo äskeinen oli. Ja hän vain sanoi, että ei, en mä puhu siitä. Ja teeskenteli, ettei koko homma edes tapahtunut. Sen jälkeen hän nukahti. Tästä on nyt noin viikko, eikä muuta omituista ole kuulunut sen jälkeen. Mutta en pysty rauhoittumaan, kun tiedän, että jostain se ääni silloin lähti. Tein tavallista myöhäisempää työvuoroa, kello 13.22, ja työ eteni normaaliin tapaan. Hyllytin tavaraa, pidin kiirettä ja sitten vain kulutin aikaa, koska viimeinen tauko lähestyi ja olin vuoron loppusuoralla. Jonkinasteisen kontekstin vuoksi erotun työpaikalla selkeästi ulkonäköni puolesta. Pitkä ja roteva, pitkät hiukset, reisitaskuhousut, teräskärkiset varsikengät, musta pipo. No, olen järjestelemässä hyllyrivejä täysin omissa ajatuksissani, kun yhtäkkiä saan voimakkaan halun kääntää katseeni hyllykäytävälle. Ja siellä minä näen hänet. Näyttää täsmälleen minulta, katselee samaa hyllyä käytävän vastakkaisessa päässä. Sama ruumiin rakenne, samat hiukset, sama sininen paita mustan hupparin päällä ja niin edelleen. Pysähdyin. Hänkin pysähtyy ja katsoo minua. Seisomme molemmat siinä hetken, ennen kuin hän ryntää kulman taakse näkyvistä. Lopetin hyllyttämisen ja seurasin hahmoa. En löytänyt hänestä jälkeäkään. Se oli todella outoa ja yritin unohtaa koko jutun, koska en tunne iltavuoron porukkaa niin hyvin. Mutta en ole nähnyt tuota hahmoa sen jälkeen. Yövyimme sellaisessa erittäin vanhassa ja karmivassa mökissä Montanassa. Se oli keskellä ei mitään ja niin vanha, ettei siinä ollut edes kylpyhuonetta, pelkkä ulkohuussi. Mökin ja huussin välillä kulki köysi, jotta välimatkan pystyi suunnistamaan edes takaisin yölläkin, kun on pilkko pimeää. Mökki oli äärimmäisen puistattava ja siinä oli outoja yksityiskohtia. Ehkä omituisimpana, yläkerran parvella oli todella korkea sänky, johon piti kiivetä tikkaita pitkin. Ja sängyn alla oli sellainen lapsen kokoinen ovi, joka lukittiin ulkopuolelta. Ihan käsittämätöntä. Eräänä yönä äitini oli sikeässä unessa, kunnes täysin yllättäen havahtui hereille voimakkaan pelon tunteeseen. Hän avasi silmänsä ja näki isäpuoleni tuijottavan häntä kummallisesti silmät ammollaan ja pelottava virne kasvoillaan. Äidin mukaan isäpuoli näytti täysin kammottavalta. Isäpuoli kysyi, miten voit? Tämä käy sinänsä järkeen, koska saapumispäivänä äiti tuli todella huonovointiseksi ja pysyi sellaisena koko matkan ajan. Ikävä tilanne, koska lähistöllä ei ollut sairaaloita. Kun isäpuoli oli mutissut tämän, kuuli äiti seuraavaksi askeleiden lähestyvän. Hän siirsi katseensa ovelle, nähdäkseen kuka oli tulossa portaita ylös. Ja kukas muu sieltä sitten tuli kuin isäpuoleni. Äiti kääntyi takaisin katsomaan, kuka heidän sängyssään makasi, mutta siellä ei ollut nyt ketään. Isäpuoli oli käynyt ulkohuussissa ja oli nyt täysin hämmentynyt, kun äiti kertoi hänelle, mitä oli tapahtunut. Tapaus säikäytti äitin melkein kuoliaaksi ja lähdimme jo seuraavana aamuna. Hän tunsi myös olonsa kohenevan vain muutama tunti sen jälkeen, kun olimme lähteneet liikkeelle. Tätä kirjoittaessani olen 20-vuotias ja naisystäväni 19-vuotias. Olemme olleet yhdessä melkein 4 vuotta nyt ja suunnitelmissa on mennä pian naimisiin. Tapasimme Houstonissa vuonna 2018 ja meillä klikkasi heti. Aika kuluu eteenpäin ja kaikki menee mainiosti. Sitten vuonna 2019 istuimme ruokailutilassa, joka on yhdistetty olohuoneeseen, josta pääsee sitten käytävän puolelle eri huoneisiin. Kasailimme palapeliä pöydän ääressä, kun kuulimme selvän vihellyksen, minun vihellykseni, tulevan käytävän huoneesta. Tämä vihellys ei ole ihan tavallinen, jokapäiväinen vihellys, vaan selkeästi normaalista erottuva. Katsoimme hätkähtäen ja kysyvästi toisiamme, mutta palasimme sitten takaisin palapelin pariin. Muutaman minuutin kuluttua kuulimme sen taas, mutta tällä kertaa kovempaa, joten nyt tarkistin kaikki huoneet läpi, eikä siellä ollut ketään. Siirrytään eteenpäin vuoteen 2022. Viime yönä olin sängyssä täysin tajukankaalla ja puolisoni oli noussut käymään vessassa.
Hän sanoi luulensa, että minäkin olin noussut ylös ja seurannut häntä, koska minuuttia myöhemmin hän kuuli ääneni vessan oven takaa, sanovan, kulta. Hän ihmetteli asiaa ja muutaman sekunnin kuluttua avasi oven, mutta sen takana odotti vain tyhjä käytävä. Vessareissun jälkeen hän suuntasi takaisin makuuhuoneeseen ja hänen mukaansa olin täydessä unessa. Yhtenä yönä, kun olin huoneessani, kuulin erään perheenjäseneni kutsuvan minua. En muista tarkalleen, keneltä heistä se kuulosti. Siitä on jo 15-20 vuotta, mutta se oli selvästi hänen äänensä. Niinpä lähdin huoneestani katsomaan, mitä hän halusi. Huomasin, että alakerrassa oleskeli perhettä jonkin verran, mutta ei tätä tiettyä yksilöä, joka minua kutsui. Ääni, jonka kuulin, kantautui vanhempien makuuhuoneesta, jonka ovi oli auki ja valot sammutettu. Hän kutsui minua jatkuvasti ja hoki vain nimeäni, vaikka huikkasin takaisin, että mitä asiaa hänellä oli. Ajattelin sen olevan outoa, mutta kuulin aivan selvästi jonkun kutsuvan minua makuuhuoneesta, joten kävelin sisään. Huoneessa minulle tuli todella paha tunne. Siellä ei näkynyt ketään, mutta kuulin silti selvästi tuon äänen, ja se kutsui minua jostain kauempaa huoneesta ja yritti houkutella minut sinne. Siinä vaiheessa hermoni viimein pettivät, ja ryntäsin huoneesta suoraan alakertaan, jossa tiesin olevan ihmisiä. Siellä sain tietää, että minua kutsunut henkilö ei edes ollut koko talossa sinä aikana, kun olin kuullut hänen äänensä. En koskaan saanut selville, kuka tai mikä minua kutsui, mutta sen perusteella, miltä minusta tuntui astuttuani huoneeseen, olen rehellisesti sanottuna iloinen, että lähdin pois ennen kuin sain sen selville. Kaksi vuotta takaperin minä ja perheeni muutimme osavaltiosta toiseen ja nykyiseen kotiini. Talossamme pyörii yleensä paljon ihmisiä ja perheeni tapaa viettää aikaa ulkokuistilla. Osan perheestä oli tarkoitus lentää tuona samana päivänä takaisin sinne, mistä olimme muuttaneet. Olin tulossa koulusta kotiin ja kävelin ovesta sisään. Äiti käveli ohitseni huoneeseensa ja huusin hänen peräänsä. Hän ei vastannut mitään. Äidillä on tunnetusti aika valikoiva kuulo. Isä oli ulkona tupakalla, joten menin hänen luokseen ja annoin suukon ja halauksen ilmoittaakseni, että olen nyt kotona. Istuin alas ja kerroin hänelle, että näin äidin kävelevän makuuhuoneeseen ja vitsailin siitä, ettei hän tainnut huomata minua. Isä katsoi minua hämmentyneenä ja sanoi, että äitihän oli lentokentällä kyyditsemässä ihmisiä. Luulin, että hän laski leikkiä ja sanoin nauraen, että hän sitten varmaan unohti jotain ja oli juuri hakemassa sitä. Otin puhelimen esiin tarkistaakseni äitin sijainnin, jotta voisin todistaa tämän. Mutta puhelimen mukaan hän oli lentokentällä, 45 minuutin päässä kotoa. Isä katsoi minua oudosti ja sanoi, että näinhän minä sanoin. Tässä on vielä semmoinen juttu, että äitini on aika lyhyt. Sisarukseni ja minä olemme kaikki reilusti häntä pidempiä. Hän myös värjää hiuksensa oranssin värisiksi. Toisella siskoistani on mustat hiukset ja toisella vaaleat. Kukaan muu perheestäni ei muistuta äitiä ollenkaan. Mutta kaikista mielenkiintoisinta tässä tarinassa on oikeastaan se, että noin viikko sitten tai jotain sinne päin, kerroimme äidin ja isän kanssa kummitusjuttuja toisillemme. Kerroin nyt tuon aikaisemman kokemukseni, ja tällä kertaa isäni kasvoille ilmestyi sellainen outo ilme, aivan kuin hän ei haluaisi sanoa jotain pelottavaa. Kun tivasin asiaa tarpeeksi, suostui hän lopulta kertomaan, että hänelle oli tapahtunut jotain samanlaista. Isäni on kotoisin Marokosta, ja hänen äitinsä käy silloin tällöin Yhdysvalloissa vierailulla. Erään kerran hän oli nähnyt äitinsä kävelevän portaita ylös, vaikka mummin piti olla Marokossa. Isä oli silloin yksin kotona. Minä ja sisarukseni olimme koulussa tai töissä, ja äiti oli tädin luona. Isä viettää paljon aikaa sohvalla, ja vakituiselta istumapaikaltaan hän näkee talomme portaiden yläosaan. Hän käveli portaita ylös sen jälkeen, kun oli nähnyt äitinsä katoavan yläkertaan. Yläkerrassa hän ehti nähdä hahmon kävelevän siihen huoneeseen, jota mummini käyttää vierailuillaan, eikä siellä tietenkään ollut ketään. Ilmeisesti meillä on kotona siis jokin entiteetti, joka tykkää matkia äitejä. Niin ja näin äitini siis täysin kiinteässä muodossa, en minkäänlaisena hailakkana haamuna. Se oli jopa pukeutunut samoihin vaatteisiin, mitä äidillä oli yllään sinä samaisena aamuna.
Näistä sai taas mukavasti ajatuksia alitajunnan syövereihin, joita sitten pulpahtelee esiin tuttuun tapaan yön pikkutunteina. Jos ei muuta, niin pidän nyt ainakin silmällä sitä, että kodissa pyörivät tyypit ovat myös ihan oikeasti paikan päällä. Kiitos katsomisesta, kiitos jäsenille. Ihmetellään taas ensi videossa.